Onko pipoa hyvin? Kattokapa, kun uusi pipo. Rexin pipo. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänä päivänä pikkusen erilainen video ja uusi kuvankulma. Ostin tommosen aika iso imukupi, minkä sapit tuohon tuulilassin kiinni. Tuossa imukupissa itessä on tuonne pumppu, millä pumpataan tuolta imukupin sisäistä ilma pois. Ja ne väitti, että 2-3 kiloa kestää kuorma. Ja minähän sitten tilasin tuosta paikallista taupausta tuo. Ja nyt se on tuossa tommosen pikkusen kulmavarren kanssa tuossa tuulilasissa kiinni ja siinä kamera. Katsotaan, miten tämä homma onnistuu. Tänä päivänä olisi tarkoitus tässä videolla pysäyttää tuohon ja käydä kuvailemassa vähän se, olisiko tässä jopa parkkipaikka? On. Me jäähän kuule tähän. Tänä päivänä olisi tarkoitus kuvata semmonen video, että käydään läpi vähän se, jos kuvaat niinku kävelyä tai liikettä, niin mitä sulla kannattaa silloin käyttää. Markkinoilla on olemassa niin sanottuja gimbaleja, joiden avulla sinä pystyt tasoittamaan kuvaan tosi tasaiseksi, vaikka sinä kävelisit tai juoksisit tai tanssisit tai mitä tahansa. Ja mulla on tuossa repussa pari gimbalia mukana. Sitten mulla on semmonen gimbali mukana, jos siinä vaan sattuu olemaan virtaa, minkä pystyy laittamaan matkapuhelimeen, eli kännykän gimbali. Ja sitten mulla on action-kamera mukana, voidaan verrata siihen kuvaa. Ja sitten viimeiseksi on tämä kamera nyt, millä mä kuvaan, eli tässä pitäisi olla paras vakautus, mitä markkinoilla löytyy. Eli Panasonic S5 Mark 2. Katsotaan, että minkälainen ero sitten näissä kuvien vakautuksissa on, että huomaatko sinä, että huomaanko minä niinku ero niissä. Tuossa on tuommoinen joenranta, että vähän näkyy tuolta takkaa, niin kerätään kamppeita, käydään siinä kuvailemassa lisää. Kiva, kun oot mukana videolla. Joo, tässä kuvauksessa käytetään tämmöistä ND-filtteriä. Eli tämä filtteri avulla, niin tämä on niinku aurinkolasi tälle linssille. Eli voidaan rajoittaa valoa, mikä tulee tuonne linssille, niin sen määrää. Sen avulla saadaan sitten tuo motion blur ja kaikki muutenkin tässä videolla paremman näköiseksi. Tämä on niinku ND-filterin kanssa ja tämä ei. Eli filterin arvoa tuosta tikusta kun kääntää, niin voi säättää. Eli nyt on tämän näköinen. Ja nyt on jo paljon tummempi, kuten huomaatte. Asennettapa se paikalla, eli näin. Hyvä. Nyt on kato kirkas ja sitten tumma. Kirkas ja tumma. Ja näin saadaan aina valotus ajettua oikealle kohdalle. Talvet on tämmösiä aika kuivia. Tosi harvoin sattaa mitään ja sen seurauksena niin aika karun näköistä täällä. Se on voi. Paikka, missä nyt on kuvaamassa tätä videoa, niin tämä on Pekingin lentokentästä noin 1,5 kilometriä. Pekin capital on tuolla suunnassa. Katsoppa, kun hieno näköisesti noita ankkoja tulla. Tämän gimbalin monet tuntee, mikä tämä vehe on, mutta tämän tarkoituksena tosiaan on tasapainottaa kuvaa, jossa kävelet tai juokset tai liikut. Esimerkkinä nyt on, eli tässä pystyy kameran kääntää pystytään vaaka-asento ja sitten tällä pystyy ihan yhtä hyvästi kuvata ja kuva on vakaa. Jos kuvaat kännykällä videoita, niin ehdottomasti kannattaa käyttää tämmöistä gimbalia. Nämä on älyttömän halpoja, nämä on vähän toista sattaa, saattapa saada jopa alle satasellakin ja kuva vakautuu ihan mielettömästi. Ei ole mikään niin tympeä, kun katsot jotakin videoa, missä kuva tärisee mielettömästi, niin ei sitä kehtaa katsoa pitkään. Toinen on, mikä on huono äänenlaatu, niin sitä ei kehtaa kuunnella, mutta myös jos kuva on semmoista tärisevä ja pomppivaa, niin se on huono. Eli tämmöisellä pienellä investoinnilla saat kuvan tosi paljon paremmaksi. Huomaatko muuten, että mulla on hirveä flunssa päällä? Niin vähän mennään ääni olla semmonen, voisiko sanoa pikkusen viskibassomainen. Sitten jos et halua ostaa gimbalia, niin sitten on olemassa tämmösiä pieniä kameroita. Eli tässä tämä gimbali on itsessä. No nyt tämä kääntyy koko ajan toisinpäin. Eli täällä on pikkunen ruutu, mistä näet mitä kuvaat. Sä voit liittää kännykän tähän ja tästä lähtee kuvaus päälle. Ja sitten kun oot kuvannut, niin kuvaus pois päältä. Ja tämä itsessään vakauttaa hyvin tuon kuvan. Mutta kuvan laatu ei ole niin hyvä kuin esimerkiksi tämmöisessä järkkärissä, koska tämä sensori täällä kameran sisässä on huomattavasti pienempi kuin tuommoisessa järkkärissä. Itse en hirveästi käytä tämmösiä, vaikkakin pitäisi käyttää, koska tällä tulee hyvää kuvaa kuitenkin tilanteesta riippuen ja monen käyttöön. Mutta itse suosi enemmän noita järkkäreitä. No sitten jos sulla on käytössä tämmönen action-kamera, eli tässä on nyt GoPro 11, niin näissä itessä on tosi hyvä kuvan vakautus. Järkkäriin verrattuna taas kuvan laatu on heikompi kans, koska sensori siellä kameran sisällä tässä on tosi pieni ja tuommoisessa järkkärissä, millä mä nyt kuvaan, niin on tosi suuri. Eli jos sä haluat hyvää kuvan laatua, niin silloin kannattaa harkita järkkäriä, joko täyskennollista, mikä tämä on, tai sitten kroppikennollista. Eli onko se APS-C kennon tyyppi. Mutta semmoista kannattaa miettiä. Mutta jos kuvailet tämmösiä niinku action-pätkiä tai jo semmoista, mikä tärisee tai jotakin muuta, niin tämmönen kamera on silloin hyvä, koska tässä itessä on se vakautu. Se ei ole niin hyvä, ainakaan minun mielestä, kuin gimbalilla kuvattu, mutta riittävä. Urheilussa, laskettelussa, autourheilussa, semmosessa, tämä on erinomainen valinta.
Sitä en tarkoita, että tämmöstä kameraa ei kannata ostaa, vaan kannattaa ajatella niin, että minkälaisen kameran sinä haluat ja minkä sinun käyttöön sopii parhaiten. Minä tykkään järkkäristä, sinä voit tykätä action-kamerasta. Voi me. Olipa siinä. Tässä on nyt tämmönen kevyempi gimbalisetti, eli mulla on tässä kamerana Sonyn ZVE-10 ja tässä 10-18 linssi. Ja tämä on liitetty sitten tämmöiseen Feijutekin tekemään G6 Max gimbali. Nyt kun tällä kuvaa ja heiluttaa, niin tämä kamera pysyy paikallaan, vaikka kuinka minä tässä, käännetäpäs tuo kamera näin, niin kuinka liikuttelen tätä, niin kamera pysyy koko ajan niin kuin balanssissa, koska tässä on 1, 2, 3. Tässä on 3 akselia, minkä varassa tämä kamera on. Näin ollen se kuvaa vaikka kuinka heiluttelee, niin se pysyy tuossa luotisuorassa sinne suuntaan, mihin sä oot kuvaamassa. Ai niin, mainos tähän väliin. Jos haluat pipoja omilla logoilla, niin esimerkiksi tämä suomalaiselle tuolle voiteluyhtiölle Rexille tein just männä viikolla, niin tämmönen pipo, missä omat logot ja härpäkkeet ja systeemit, niin $2-3 löytyy halvemmallakin, mutta jos haluat hyvän laatuisen, niin se on vähän kalliimpi. Kannattaa kysyä. Sen verran jää vielä sanomatta, että tästä setupista puuttuu mulla nyt mikki, eli normaalisti mulla on tässä mikki päällä ja sekään ei haittaa, se pysyy tässä ihan hyvästi. Ja se on niinku esimerkiksi vlogaamiseen, niin käännät näin, niin ihan toimiva setti ja sitten voi kävellä, niin tämä kamera pysyy koko ajan suorassa. Jotta pääset kärrylle, että minkälainen tämmönen gimbali on, niin tehdäänpä semmonen testi. Eli tässä nyt on tätä rantapulevardia. Tämä ei ole mitenkään tasoitettu, vähän ei tämä kivikkone eikä semmonen, mutta on epätasainen. Niin otetaan eri kamera ja eri vakautussysteemi ja katsotaan mille näyttää. Voit tehdä itse sitten arvio, että onko tämmönen järkevä hankinta vai ei. Tässä testissä on tämän setin lisäksi käytössä tuo äskeinen matkapuhelin ja DJI:n gimbali. Sitten on tuo DJI:n gimbal-kamera, tuo pieni, en muista sen tyyppiä, merkkiä ja mallia, mutta ei sillä ole nyt väliä. Ja sitten viimeisenä kokeillaan tätä Lumixia ja DJI iso gimbalia, niin näet, että mille se näyttää. Eiköhän aloita. Testataanpa vlogausta tällä GoPro 11, sillä mille näyttää, kun kävelee tässä rannassa. Joo, nyt on taas tämä, että miksi kannattaa olla semmonen mikki, mikä kiinnitetään tähän kameraan kiinni tuohon hotshoohun. Puhun tuossa vähän aikaa, eikä ollut mikki päällä. Eli sanatte nyt muutaman videon pätkän, että mille näyttää minkin kameran ja yhdistelmän vakautus, että mitä oot mieltä, mikä oli paras. Yksi pätkä ZVE-10 kuvattu ilman mitään vakautusta, niin siihen voi verrata. Otetaan tähän loppuun vielä sitten tuosta pätkä, eli tällä Lumixi S5 Mark 2:lla pikkupätkä, jossa pitäisi olla markkinoiden paras vakautusjärjestelmä tuolla kameran sisällä, että mille se näyttää nyt pelkästään, kun käytetään vain kameran omaa järjestelmää ja siinä kaverina sitä IS-boostia, mitä monet sanoo, että sitä kannattaa käyttää. Mulla on kamera käessä ja minä kävelen tämän kanssa, niin katsotaan mille vaikuttaa vielä. Elikkä
Lumix S5 Mark II on kamera. Ja tässä Sigman 1628 f2.8 linssi. Semmonen yhdistelmä. Linssissä ei ole vakauttajia. Mutta hei, tämä oli nyt tämmönen video tällä kertaa. Kommentoi tuohon alle, että mikä sinun mielestä oli paras tai mitä sinä haluaisit käyttää. Tai onko yleensä ottaa tämmösen gimbalin käyttö niin järkevää. Itse suosin joissakin tilanteissa, mutta sen takia ostin tämän Lumixin uuden kameran, koska ajattelin, että jos menee messuille tai jonnekin, missä pitää kävellä kameran kanssa, että ennakkotietojen mukaan, niin siinä kävellessä tuo vakautus on niin hyvä, että siinä ei gimbalia tarvitse. Kiitti kun tsekkasit tämän video. Se on seuraavan kertaan tältä Kiinasta. Täällä alkaa ilta tulla. Lähden tästä kämpille ja rupean vaikka video editoimaan. Se on moro.